Tässä videossa katsotaan, miten VLC-ohjelmassa konvertoidaan, eli muunnetaan tiedosto, tiedostotyypistä toiseen. Tässä tapauksessa FLV-tiedostosta MP4-formaattiin. Lähdetään käynnistämään VLC-ohjelma tuolta Windowsin lipun takaa. Ja voidaan vaikka hakea tuolla hakutoiminnolla kirjoittamalla VLC jolloin se tulee tuohon ihan ensimmäisenä päällimmäiseksi näkyviin. Käynnistetään siitä ja näin ohjelma on käynnissä. Nyt voidaan suoraan mennä tuolta media-valikosta muunna, tallenna, valita se ja avautuvasta ikkunasta painetaan lisää ja navigoidaan sen FLV-tiedoston luo, jota halutaan muuttaa ja valitaan se ja open ja seuraavaksi valitaan kohde, eli missä muodossa. Otetaan tästä tämä ensimmäinen oletus, MP4. Ja sitten se, että minne se tallennetaan. No, haluan tallentaa tuonne downloads hakemisto jossa tuo mun FLV-tiedostokin oli. Anna sille nimeen. Ja Ja painan sitten tallenna. Ja sen jälkeen vaan suoritetaan tuo tiedosto, jolloin tuo näkyy tuo suorittamisen eteneminen tuossa. Ja kun tuo palkki on tullut loppuun, niin muunnos on suoritettu. Ja se löytyy sieltä resurssin hallinnasta paikasta, minne se vietiin. Eli mun tapauksessa downloads ja siinä se MP4 on.